Kas näin. Tervetuloa jälleen Mighty Masochistin seuraan. Test serverillä seikkaillaan edelleen Waffentranger Panzerin nelosen päällä, pohjalla. Ja tirsi tankkia. Harvinaista kyllä, ei olla tier 10 matsissa. Siellä näyttäisi vastapuolella olevan jonkin verran japsien uusia premiumeita. Eipä siinä mitään. Tällä kertaa on varustautunut 150 millisellä tykillä. Periaatteessa sama tykki, mikä E100-sellakin on. Tämä vaikuttaa melko ketterältä itse asiassa, ja tällä on täysin kääntyvä torni. Ihan niin kuin Waffentranger E100-sellakin. No eipä siinä. Siinä näköjään se menee Sturr Emil. Niin näyttäisi olla ihan kunnon platoon. Sillä näyttäisi olevan aika huikea tuo Gun Depression. Se yrittää hyödyntää. Tällä on ihan hyvä tuo Elevation. Type 6, niin tässä se on light tank. Selvä. No noin. Waffentranger E100 sen jälkeen. Odotukset ei... on aika hyvät, koska se on ihan, jos se semmoisena tulee, pääsee niinku varsinaiselle live-serverille, niin jumalauta, siitä tulee ihan huikee vehje. Niin kun nähtiin, että tuo tähtäysnopeushan on todella hyvä. Katsokaa mitenkä nopeasti se kutistuu. Ui helvetti. Ja todella liikkuva, melko matala profiili myös. Elikkä puhutaan suhteellisen nopeasta, kun tarkoitan vaikeasti havaittavasta laulusta. Ja sehän on tietenkin heikosti Panzerroidille, Tank Destroyerille aivan helvetin hyvä juttu. Kyllä, kun meillä on niin monta näitä Waffentranger Panzer 4, niin ei ainakaan meikäläisen tekisi mieli lähteä hirveän aggressiivisesti hyökkäämään. Ja tässä nuo japsivaunut vaikuttaa melko hyviltä. Siinäpä yksi Waffentranger. Ahaa, nyt tällä hetkellä näkyy tulinopeudet. Elikkä täällä, tämä on tasakaan 12,94 sekuntia. Ja nyt kun katson tarkemmin, niin tämä Gun Depression ei nyt varsin huono ole. Tosin parempikin vuosi tietenkin on. Kyllä, hengiltä se on. Tosiaan nämä on sitten hyvin heikkoja SPG-tulelle. Ja kyllä, mä muuten pelaan sitten ihan täysin livenä tässä, että mä ei mitään replaytä ole. Koska en aio hirveän montaa matsia ottaa näillä. Kunhan kokeilen minkälainen, koska nämä on puhtaasti, voidaan sanoa, nämä on täysin ihan 100% pelkästään tykki. Vaunuja. Mä oon vaan pelkästään alustoja, millä tuon tykki saadaan kuljetettua eteenpäin. Ja näillä ei millään mulla ole virkkaa kuin sillä tykillä. Yksi lankos vasta ollaan päästy ampumaan.
torni on kyllä todella hyvä uutinen tälle. Affenter 4 kaverimme lähti siitä liikkuskelemaan eteenpäin. SPG on tehnyt ihan hyvää työtä. Voidaan tottunut XPM. Ja siellä. Osuma ja nyt lähettiin. Joo, siellä näkyy meillä latausaika. Ei hassumpi. Ei tarvii enää modia siihen, jos tää mennään jatkuu. Ja sieltä saatiin ihan hyvä osuma sinne. Suhteellisen tarkka on ollakseen käytännössä BL10 vastaava tykki. Tosin taittaa hiukkasen olla paljonkin heikompi läpäisy. Tosin tähtäysnopeus on ihan omaa luokkaansa. Ja sen verran heikot panssarit löytyy nyt tuolta vastapuolen pelaajilta, että mä pistän seuraavana kyllähän sirpaleen ammuksen High Explosivin sisään. Tuo tähtäysnopeus oikeesti mahdollistaa ihan tuommoiset hyvin nopeen pysähdyksen bang ja liikkeelle taas. Koska tämä ei selviä, jos tämä pysähtyy. Täällä on todella hyvä näkökenttä. Todella, todella hyvä näkökenttä. Ja Panzerneuvosen pohjalta tehty niin yllättävän liikkuva ainakin. Kantaakseen näinkin iso tykkiä, mutta tosiaan Panzerneuvosta ei sitten paljon kannata puhuakaan. Ei tai onnistu. Eipä siitä pysty oikein. Ei ole kun lähtee perään vaan, vaikka sekään ei kyllä ole. Lähteekö siltä? Se lähti hukuttamaan itse, se on aivan sitä vaan, lyhyenkö vettä? Saatoin hävitä sen veo. Vaan eipä tiedä vielä. Lähdetään verran, kun nopeutta kuitenkin tässä on. Kyllä, että en kerki. Joo, en kerin. Mutta joo. Ei huonompi vehi. Ei hullumpi vehi ollenkaan tuolla tykillä. Siitäpä. Ei mikään hurja tulos. Tuo tähtäysnopeus. Todellakin. Merkkaa. Tämä on käytännössä sama kuin Jack Tiger. Tykki. Tätä tosin on vielä hiukan parempikin. On. Ampuu nopeammin. Mutta pitää ne kokeilla silti. Tämä on ihan semmosen, minkä yleensäkin otan matsissa mukaan, niin vaikka onkin test server, en silti lasta täyteen kultaa. Mutta lähdetäänpä kokeilemaan. No, aivan huikeeta vehkeitä, varsinkin se ystävä Waffenträger E100. Sillä on autoloader. Kumpaankin tykkiä kokeilen. No, kumpikin todella hyviä tykkejä. Jälleen vaan tier 9 matsi. Mitäs täällä tapahtuu oikein? Näin tässä kello 11 yöllä ja nukkunut kuutisen tuntia vähän vaijaa. Melkein 5. Reilu 5 tuntia vaan nukkunut. Hiukkasen on väsyneen oloinen. Luona pitäis vielä kuopioon suunnat.
näette kyllä melkoisen pitkä tuo tykki. Vaunun kokkoon nähen. Gun depression on semmonen siedettävä. Mutta katsotaanpas. Joo. E75. Ha. Näyttäydy vähän vielä. Kyllä. Näkeeköhän se nyt minut? Näkee ilmeisesti. Ja näköjään se sama ongelma kuin Waffenträgerissä. E-satarissa siis. Tykki on herkkä vaurioitumaan. Elikkä melkein ampujalle voisi suositella aika lämpimästi tuota armor-kykyä. Oi. Täällä on elkki. Ui. Ohi ikävästi. Nyt on tuossa huomattiin Gun depression. Täysin olematon. Kyllä jos tuohon saadaan. Voi. Ammutti hätäseen. Meillä ei varaa ottanut osumiakaan. Kuka perkkule ampuu ja mistä? Joo, tästä meikäläistä tulee vaenaa nyt. No, ei maha mitään. Joku huonoon paikkaan, ja, mutta... joo, eikä hyvä matsikaan nyt ollut. Niin, eipä tuosta paljon nyt saanut kuvaa siitä, mitenkä tuo toimii, mutta se on parempi kuin Jack Tigerin tykkikerta, niin se on erittäin hyvä tykki. Ei siinä sen puoleen. Se on juurikin tuo tykki. Paitsi tässä on autoloader. Mikä tämän DPM? 2800. 150 millisellä. 3051 vielä nopeampi, eli tähän ampuu nopeammin. Lui. Eipä siinä. Nähdään ensi kerralla Rheinmetall Borsig Waffenträgerin parissa.